No, niente, la mi berisi, ah. Ai sorry, joo. Joo. Niin, näin 11 kanssa, niin joo. Te varmaan tiesitte sen. Oi vittu, mä ajoin lentokentän ohi, ups. Joo. Just. Elikkä, tää on meidän nytten toinen video. Tää siis tuo video. Selitä se, mä en jaksa. Toinen osa sitten, tai tosta, mikä vittu, onko se osa, mikä osa se nyt on? Mä muista. Viitonen tai tää on sitten kuutonen varmaan. Oha, no Kyllä tosi kuu, hyvä. en minä muista, mutta ihan sama, tää on kuitenkin toinen tässä. Tää on kai kuutonen ja sit seuraa ja sit se on niinku seiska. En tiedä, että on tullut niin paljon noita opi... Joo, niinku vittu. Sä oot? No vittu, kun mä eksyin. Oi Mä oon tässä vittu. lentokentän ihan vieressä. Tai nyt mä oon lentokoneen vieressä, mutta tässä on tää saatana iso häkki edessä, niin en mä vittu pääse siitä läpi. Just. Tuo, ei tullu jammua. Tässäkin on tommonen saatana portti kiinni. Miten vittu mä voin päästä sinne, jos tässä on joka kohta lukittuna? Tää ei tieto. Koita sinne, missä... Mä oon nyt täällä, missä pääsis. Mä yritän etsiä sitä itse. Mä oon nyt täällä vitun sisäänkäynnissä, mä täällä missä niinku täältä sijaan niinku etuove. Sulla on sitä lentolippuja näitä. Oi niin, on mun vittu. Unohdin muistuttaa, että meillä on vittu 60 tilaajaa. Kyllä. Aika paljon on tilaa ei tullut. Mitä mä katsoin 15 uutta tullut kuukaudeksi. Joo, on se meillä. Alku oli kyllä. Mä oon nyt täällä sisääntulolla. Driftaa tää. Niin, tuu tän sisääntö. Niin, alussa oli vähän nihkeä alku, kun tyttö on lähtenyt tulee. Vaikka meidän videot ei ole mitään hauskoja. Nää on meidän omalaatuisia videoita. Jaahas. Se tuolla. Mister Se on Sakku. kriminaalimies. Oo. No, Mitä sit se on yritän? tossa. Ulos sieltä autosta. Ei se private. Ai! Täällä on toinen kriminaali. Lentää vittu. Sota. Tässäkin on toinen. Tää on Miten täällä on näin lasten. paljon näitä kriminaaleja saatu? Se on joku suomalainen. Pikku mulukko. No et vittu! Sitten ne keksii näitä nimiä. Joo, en mä tiedä. En mä, ei omakaan nimi, oon miettinyt, pitäisikö vaan aloittaa uusi kanava ja laittaa nimi, mutta ei mua kiinnosta. Tuu kyytin. Rift kat. Vitu siisti. Tuu nyt Mä en tuu kyytin. kyytin. Kato mun rankki samalla. Vittu. Mä jäin jumiin. Mä en voi liikkua. Mennään mä vähän jeesin sun. En pysty. Mä et tol mun auto, mun päältä ei toi peräkkäin toi. Ja nyt mä pystyn liikkumaan. No niin. No niin, joo, mihin me jäätiin? No varmaan kriminaalinen Toi tässä näyttää jotenkin suhteessa. vähän epäilyttävältä. Toi mennäis ryöstää tätä. Nyt pitää olla se vitun trukki. Pikku mulukku. Ei, tänne tulee krimi. Se on toisella Se on puolella. tuolla. Tätä uutta. Tuolla! Nyt alkoi ryöstää. Minä hoidan tää. Minä. Ota se. Ota kiinni. Ota. Pysty. Mä ei toi meitä karkuun päästä. Ei se siitäkin. Tuli Ammus! jotenkin. Mulla pitää asettaa. Mitä vittu tää kukaan? Login se. Näyttää, että tää on siis rusahtunut tänne. Ai! Et sä kyydistä. Vittu. Ammu sitä. Vittu, missä? Prätkää. Se rengas. No niin, se asuu ihan hajalla. Räjähtää kohta. No, se Mä en saanut kuoli. taas mitään assistia siitä, kun mä oon täällä hevon Mä kentän mäkään saada. Perse.
Missä oot? Täällä mä voitan etsiä mun auto. Täs. Sä haluu jonkun, jolla voi niinku drive by ja... Täällä voi. Ne on siis se ase. Ja mikä se vitu drive by tänne päin ees on? Paina kaikki. Mitäs meillä on drive bylla? Voin ampua niitä tästä. Se oli H. H, ei toi. Ei se toi toi ase. Joissain servusana sille, että se voi ampua mun takas. Mun mielestä toimii vai jollakin näillä sarjatulijoissa. Ja mikä mun rankki oli? Minä katon sen rankkis. Level 3 rank officer. Vieläkin. Kauhean pitää laittaa lukko. Ai. Kyytiin mä venaan tässä. Ei sit. No niin, joo mä tuun venaan, mä löydä sut tos. Vittu. No niin, mennään. Mä laitan vaan lota. Sä laitat sen lotu, se kuitenkaan. Antaa aina kokeilla. Yrittänyt, että ei laiteta. Menti on mäkissä. Mennä sä haluat, me mennään. Kyttiksellä hakee uusi ajoneuvo. Kyllä. Ai niin sieltä saa ilmaiseksi niitä aseita. Ei saa vielä. Saa jotain pistolaa ja tämmöistä. Mä en saanut viimeksi, kun mä kävin. Ai vittu, mä suoraan. Joo, mä nyt tänne saan. Kellona jammi pedys. Vittu. Pitäisikö toi laittaa siihen alkuun? Siin pääsee hissiin. Huo. Jee, yeah, hissillä niin tänne. Voi perse. Jammi pedys. Vittu. Kaksi on kolme. Väärä paikka tänne. Täältäkin pääsi. Mi pedys. Health armor. Joo, sitten HP:ta. Sitten ei tässä saa aseita. En kenen on saanut. Ei oo enää vielä panseriksi. No, mä poistanut sitä. Lähetään sit asekaappaan, mulla on ainakin rahaa ostaa aseita. Mulla ei ole. No mun 23. Kyllä se jotain saa. Mä lähetän tää lahalta keittely, ne on kova, kova mörsselivehke. Ei, nyt ei kyllä lennä yhtään läppää. Mä en kyllä lennä. Mä tiedän, mun mielestä tää vois tehdä, että meillä on jotain puheaiheita. Niin kuin mitä voitais puhua näissä kutsuista. No, vaikka laitellaan Sepon väkivaltaisuudesta. Laitellaan Sepon. Ja jos on yhtään hoksattu nyt toimii, niin kyllä tiedätte, ketä tarkoitan laitelalla, mutta laitellaan se. Koska mä en tiedä, onko se on kitiseksi, kun YouTube siitä sitten, jos mainitaan nimiä. Ei ole vieläkään se eräs vastaan meni. En mä oon käynyt väsynyt. Ai vittu, missä oot? Täällä on merirosvalaa. Missä on merirosvolaiva? Siin vittu... Siin kun mennään sitä vitu valtateitä jotenkin. Sit siin on merirosvolaiva. Kasinon lähellä. Mä menen tonne kasinolle pelailemaan. Mä tulee jotain jaksoa. Tuolla on joku noita saku. Missä täällä on kasino? Se on tietysti kasino. Onko? On väärä. Tuu siihen! Vittu. GPS. Mä
Mä olen kasinolla, tuu säkki. Mikä se on? Shop, restaurant, bar, club, se on eikä se toi bar, club. The Four Dragons kasin. Mä ei täältä löy, eiku The Four Dragon kasino. Tässä on kilometri sinne. Laittamaan kaiken punaisen. Punainen, se rakkauden väri. Lämmitellään nyt hedelmä peli. Joo, anteeks kun tää on vähän tämmönen, vähän köistetään meidän on, mut kun väsynyt ja sit on taukoa, niin ei oikein tää on lähtee liikkeelle. Joo, puheenaiheita voitte laittaa ihan esimerkiksi vaikka, miksi nuoret juovat energiaa juomaa tyylille. Tämmösiä me voidaan vaikka purkaa niitä vähän niinku vlogeja, mitä nää, mut me tehdään ne vaan pelien parissa ja kaikkea muuta. Näin. Missä tää voi ryöstää se paskaa? Oot kyllä. Ollaan hedelmäpelit. Siirrytään johonkin muuhun. Mennään laittamaan ne kaikki punaiselle tähän rulettiin. Ollaan hedelmäpeli. Laitetaan kaikki punaiselle. Ei, uudestaan. 10 tonni punaiselle tässä. No niin, nyt vittu. Kaikki punaiselle. Kuppal tää maksaa tämmönen hedelmäpelin pelaa? Mä otan $10. Mä voitin! Voi jumaa. Kuppala sä voit. 20 tonni. Yeah. Joo, mä oon oppinut, että tää lopettaa sit kun on voitolla. Mistä käytäis pääsee pois tästä pelistä? Thank you, sir. Have a nice day. Ei, mä en saanut näitä rahaa. Ennen kuin sanoin, että mä voitin, mutta mä en saanut. Mä vaan menetin nää rahaa. Voi vittu. Kusetusta. Sä oot pelannut tätä hedelmäpeliä. Mäkin pelaan heidän peli, pakko saada jostain rahaa, mun kaikki rahat. Se tuo asunnon myymään. Kuulla on 40 tonne. Viimeinen yritys, sit pelataan muuta. Tässä on pelaa tätä pokeri. Mistä on pokeri? Tässä. Mistä pokeri? Let's go. Mikä mä pystyn pelaamaan? Mä oon ihan paska pokeri. Tää bugittaa, mä painan enterin, mä en voi silti pelata. Mä pystyn. Ei onnistu. Mä en onnistu missään. Kyllä mulla toi. Pelaan. Jee, vittu mulle ei. Mä oon paska tässä. Mitäkään näistä kannattais noin? Pelaa vähän blackjackia. Mitä näin pelejä? En tiedä yhtään mitä on pitäis. Mä saamotan nää kun mä oon paska. Laitetaas kaikki mustalle. Voitin, tuu pers. Peijaa $50. Tää on persiästä. Sain mä ensin tullut saada niitä karhoja. Vähän kusetusta. Mä pelaan hedelmäpeliä. Mä tätä vitun. Missä se oli? Ja taas soitetaan BRB. Taas. Horse bets. Mitä vitun? Horse bets. Hei, mä joudun käydä tossa nopeesti. Tossa mulla menee joku alle 5 minuuttia. Mä joudun käydä tossa nopeesti. Joo. Mä pätkäsen vaikka siksi saakaan. No niin, ja jatkuu sitten. Joo, piti käydä ottaa vähän äitiä tossa kauppakassien kanssa ja tolleen. Mutta huomasin, että nää rahat hävii sulta. Nää niinku pysyy vähän aikaa, mutta sit ne hävii. Koska mä voitin äsken tossa hedelmän pelissä, sit ne oli mun vähän aikaa, mutta sit ne vaan hävii. Just. No, kusetusta. Vittu mua pituttaa tää kusetus. Älä nyt jaksa. Puran raivoinen suhu. Älä jaksa! No mä lähden vittuun täältä niinku kusetusta. Yks vaan venäis ja pääsee ryöstää tämmöstä, kun me lähdetään täältä. Sen takiahan mä oonkin täällä. Paskapaikka. Täytyy käydä tämmösen seinästä vähän lisää velkoja. Se tulee ihan kohta takaisin sitä. Ai vittu, se on safkaa. Mä mennäs pelikin jääty. Vaarallinen paikka tuo kasi.
jotain Sandmastaks. Noo. Ei olis lukittu. Lopee kohta varmaan ruoka. Mä oon hirviä nälkä. Ihmisten varmaan kaikki. Mitäs meidän kyllä? En mä tiedä mitä siellä on. Mä otan ranskalaisen jo. Että... Paskaa. Kun tuoksusta päätä. Mitäs se nyt on? Kriminaali 2! Tälle ei voi vaan muistuttaa ottaa. No niin. Tönästään tuon rätkaisen sen putoon tuonne. Järvisit meidän hädissä. Mitä sä olit koskaan? Tönäsen. Lenttä. En minä jaksa noitten perään kohtaa. Pitäisikö meidänkin vaihtaa sit siviilehen jossain vaan? Sitä kyttää on vähän persaasta. Joo, no pitää laittaa tässä päin poikki, että lopetetaan tää tähän. Seuraava Seuraavassa osassa nähdään, se on moro.